Terveisiä täältä meiltä Bulju Oyltä. Nyt on saatu pitkästä aikaa Goessin Terrox-malleja varastoon, eli 400 sekä 500 tässä videolla tällä hetkellä herkutellaan tällä 400. Todella pätevä perusmönkkäri. Hinnat alkaa 4990 plus sitten TK eli toimituskulu tai toimistomaksu niin sanotusti. Eli täältä löytyy alle 5 tonnin mönkiä. Kattokaa kuinka herkullisen näköinen se on tässä meidän kevätauringossa. Tältä se näyttää, eli 400 moottori, vinssit ja vetokoukut vakiona, rekisteröity 2, kulkee 60, pääsee 15-vuotiaana ajamaan sillä mopoautokortilla niin sanotusti. Ja ei muuta kuin bensaa tankkiin ja kovaa ajoa. Tää on suosittu malli, tää oli meiltä pitkään loppu, mutta nyt sitä saatiin onneksi vihdoin ja viimein takaisin tontille. Meinaan tää on sellainen tuote, että tätä kyllä asiakkaat kyselee ihan syystäkin. Todella luotettava, perusvarma mönkkäri jokapäiväiseen ajamiseen. Eli otappa yhteyttä meille Buljulle ja tulet tekemään elämäsi mönkiä kaupan. Täältä löytyy kalustoa. Tervetuloa!